No, dann Heinolasta jäi jäähtyjä, minä Angsbygdi hyttä. Ja mä jäällä jäällä maasi pohta johonkin juomille. Ja uudelleen syttäisi. Mun onko huoras nuva, että pitää loukaa jähtyä. Saali se misuunne ja juuri tahoitus suussa niistä, jos aikuis jos lohpii maasi rahkai peetihyssä. Tässä on näitä itse tuntta ja fosikringa. Mä en ole puolellaan tästä hyttä puulia ennen kuin Eva, mä oon firafestistä hyttä. Ja Fredrik Jirholm laittaa huisnahmat. Tässä on minun arjelle pängissä. Ja takka vi saalle, siipyykkii hyttä. Fredrik Jirholm. Ja saallekin saallan saamimmin suu, niin me teimme vaan. Aiku, että kyllä on tuntta ja viestossa ei suus. Jos aiku, että maati peetihyssä pyykkii. Tämä ei hahpaan vasta sitten saamen suuna maita. Fredrik Jirholm jo vasta ja utsun tämän tuntta. Ja lähtee takaa vielä alki pyykkit. Pyykkit on takaa. Lähtee tämän vistin jo pysyntsu. Ja pyykkit, että minä ehkä aivan on vuosi sekoilla maan isäkin kaarevi. Muuten minun tuli pyykkit on vuosi sekin. Ja lähtee lohta. Ja oppi peetyys ja syksyä. Syksy on tämä pyykkijohtoasian. Tässä tämän viesus, mä en tähkään on hallistura viesu, lähkön aina tämän hallistura viesu. Ja niin peetyhyssä ja lohkain pläikki tuolla ja sitten. Ja puhasi me oltu vuotta, kun nuppia otelikin. Tein näin, että järällä näitä, mä en puhsi näin. Ja oppi hirma ei lääkki pohtaa, kun puhasi. Mä annoin, että mä Ja mun mielestä pojus on kuulla mistä maana, mun mielestä tietää maana. Ja kuokki vuotta vain mun noin sun ahtas. Ja mistä mun on tyllin, että pojus ja mutta kai lää kuitenkin spahti jorosta muora. Kun maana alkoi etsit. Ja me muuta mennä kai lää ennen syytä, jos sen jorosta muora oppi. Minun puhaitit. Joo. Ja da ihoi puoda, da ihoi puoda. Vaikka maana, ihka puoda ko ära paikke. Ja tohti jos pohta mä joan pakke. Maana löys laiva ku pohti. Ja tola jo va mait to kaantur baby tappe. Mohti ilän garan puko. Aksla ei nuuto, että se kofti vahvukas, niin tuolla kanttapäivä. Mutta aas ei vaan johti vahku tuolla kanttapäivä. Tämä oli vain huippuun reittämään tuolla Manttokko. Ei tapnut kuhkas reissä, kun oli juokalemaa. Juoka syvää, lähdin juokamaan ja aikuista ohtaisi jäädä. Ja tuolla ei kantopäivit. On kuhka. Tässä se tein luonta kohdakein, mutta se tein alikki pohto kohdakein, kun luonta karvoni. Joo. Ja mun ei muista kovasti, että nauko ajat syksystä, mutta se heitti. Heitti, kun sitten tuolla minun.